Oho. Luin siinä lehdestä, miten koululiikunta on aiheuttanut vanhemmalle sukupolvelle traumoja ja tuo niin edelleen. No joo, tää pitää kyllä hyvin paikkansa. Koululiikunta kyllä on syyllinen siihen, minkä takia esimerkiksi mä en ikinäkään innostunut sen enempää mistään. Se oli niinku semmoista hirvittävää pakkopullaa, mikä aiheutti sen, että kun ei tarvinnut lähteä luistelemaan tai mihinkään, niin ei sitä sitten myöskään tullut ikinäkään tehtyä. Koulun luistimella pääsit luistelemaan, ne oli aina liian pieniä tai liian isoja. Mulla meni molemmat nilkat venähti. Toinen nilkka venähti tosi pahasti ja mä ruin sen rikkinäisen nilkan kanssa menemään linja-autoa siitä kotiin ja niin edelleen. Mä muistan, kun opettaja vaan totesi, että matusvare esittää. Ei sillä mikään ole siinä nilkassa. Juu, ei ollutkaan. Sehän on normaalia, että pohja osoittaa tuonne vasemmalle tai oikealle. Se on ihan normaalia. Kyllä. Ja sitten, kun kerta Porista olen, niin siellä koululla oli tämä... Meillä oli semmoinen liikunnanopettaja, minkä pimeimpiin hetkiin kuului se, että se halusi aina mennä saatana suunnistamaan. Ja mihin se halusi mennä suunnistamaan? No kirjurin luotoon, perkele. Ja mä voin sanoa, että sinä, joka et tiedä, mikä Porissa on kirjurin luoto, niin se on semmonen saatana... Siellä pidetään jatsit ja kaikkia. Se on niinku pyhä alue. Se on kuin Jerusalemi porilaisille perhana. Niin sinne mentiin, kato sitten suunnistamaan. Ne oli aina ne saatana merkit siellä samassa paikkaan. Ainoa kerta oli vähän jännitys, kun eräs luokkakaveri päätti ihan vaan pieninä vittuiluina ruveta keräämään sitä mukaan, mitä hän löysi, niin hän keräsi ne merkit sieltä pois ja me muut mentiin, että me emme löytäneet niitä sillä kertaa. Oli hienoa. Sitten lopuksi saimme kuulla, että joku on varastanut semmoisen saakelin kompassin ja nyt tässä pihalla seisotaan niin kauan, kunnes se kompassi löytyy ja kuinka se ollakaan se löytyy sieltä opettajan omasta taskusta, se kadonnut kompassi. Joo. Tai sitten meillä oli sählyä, missä aina oli samat tiimit, kuule. Siellä ne meidän luokan atleetit, kuule, saivat kasata sen oman dream tiimin. Ja se, mitä jäi jäljelle, oli minä ja ne muutama kusipää, ketä ei sit ollut missään jossain tämmöisissä urheiluseuroissa tai harrastanut vapaa-aikana jotain vitun painonnostoa tai jotain muuta oikein. Ei, niin me oltiin siinä toisessa tiimissä. Me hävittiin saatana 1-0 joka helvetin kerta. Pesäpallossa oli kaksi semmoista veljestä, mitkä oli aina samassa tiimissä. Ja kun se yksi löi, niin siinä vaiheessa mä pudotin hanskat tiskiä ja totesin, että se oli tässä. Koska se jätkä löi sieltä saatanan perkeleen nurmialueen toisesta päästä sinne toiseen päähän niin, että kuule, siellä menee! Ei auttanut enää, se oli siinä, se juoksi kaikki ja ne voitti. Jee! Uimaan ei päästy saatana kuin ala-asteella ja yläasteella sitten ei saanut muuta kuin haaveilla, perkele. Ne. Kyllä se koulun liikunta, se oli semmonen... Mä voin sanoa, että mä vihasin koulun liikunta. Mä vihasin Cooper-testi. Voi että! Cooper-testi oli hieno! Koska tämä meidän ylisporttinen liikunnanopettaja halusi sellaista. Voi jumalauta, mä muistan kun nämä luokan Adonikset, alfa. Nämä alfa kuule paineli siellä ja ne juoksi kuule sen radan vielä 3 kertaa ympäri, kun niillä oli kuule saakeli. Näillä uroksilla oli kuule sitä kuntoa ja sitten meni kuin perkele. Mä kun kuulun siihen K-ryhmään, niin mä juoksin sen saatana ylipainoinen astmaatikko, jolla on syntymästä saakka ollut keuhkoissa vikaa, niin kuule, juoksin sinne perkelee 15 metriä ja ajattelin, että vittu minä kuolen, saakeli. Ja sitten, no kyllä nyt täytyy sitä kuntoa nostaa.
En mä voi, koska mulla ei ole keuhkokapasiteettia tähän touhuun. Muutenhan mä saatana juoksisin perkele kotiin ja takaisin koulusta, koska mä voin. Saatana vittu. Koululiikunta. Hirveetä. Hirveetä. Ihmekkös, kun vähän ollaan stressaantuneita ja niin edelleen. Mutta minä painun tästä tuohon Lammelan kaupalle taas hakemaan ruokapurkin. Sen jälkeen mä tuun, että pistän kuulokkeet korvilleni ja kuuntelen jykevää heviä ja ajelen tästä takaisin kotiin bensamaksaan, mutta sitten ton verran, jos haluaisit tietää. Anyway. Mä oon Matusvara tai Alt Velki. Nähdään tulevissa videoissa. Se on moro. Mm.